Onko sinunkin koneet levännyt jo liian pitkään? Tule, nyt ommellaan yhdessä. Tämän kirjan ohjeiden avulla tulet varmasti onnistumaan. Ensin etsitään oikea kaava-arkki ja jäljennetään kaavat, kaikki ne pienine hakkimerkkeineen. Asetellaan kankaat ja varmistetaan langan suoruus. Sittenpä asetellaankin jo kaavat ja leikataan ne. Kaula-aukon kohdalle ei tarvitse jättää saumavaroja. Merkkaa hakkimerkit myös kankaisiin. Sitten aloitetaan kappaleiden yhteen laittaminen. Ommellaan saumurilla tai joustoompeleella. Pääntielle leikataan resorista kaitalle, jota ommellessa sitä hieman venytetään. Kaitalle taitellaan nätisti nurjalle puolelle ja ommellaan ompelukoneen kaksoisneulalla. Resorin jälkeen asetellaan hihat kädensuille ja ommellaan ne kiinni. Sitten neulataankin jo hihasta helmaan asti ja surruutellaan kiinni. Sitten vielä viimeistellään kaksoisneulalla. Tämmönen tästä tuli. Eikö ole kiva? Se on tästä kirjasta Virtamalli ja tämä on muuten tosi hyvä lahjaidea. Aloitteleville ompelijoille, mutta myös kokeneille.